4, niin 350. Ja näin kisavien rajalta Myrräpäisen maaliin ja kisavien maksien radalle lähtee luokan päättävä 61 Border-Collien ajo. Henna Ikä-Veimo ja Punaseudun koiraharrastaja. Seuraavaksi tällainen tavaratalon kuulutus, eli autorekisterinumerolla Kalle Osku Safari 578. 785 Musta Selika. Kalle Osku Safari. Ajoneuvonne on ajoväylällä. Ole ystävällinen ja siirrä autosi johonkin paremmalle. Musta Selika OOS ja jotain seiskoja ja maseja ja vitosia. Auto on tiellä, missä se ei saisi olla.